helikopterilla tuli kuolemaa. Voi hilla suota tuskan nuolemaa. Puupäät, puupäät, metsähallinnon tapaa vesakon niin kuin nuorison. Miksi kylmä tarjotaan vain kättä nyt? Hoi, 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 on äly jättänyt. Ei voi virkavaltaa muuten opettaa, kuin viedä saunan taakse ja lopettaa. Ilomantsi, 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 ilomantsi. Mieli nousee yli vaarojen, aina byrokraatin voittaa ihminen. Ilomantsi on Karjalan aa, sitä kyllä on syytä mainostaa. Ilomantsi, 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 Ilomantsi. Oi, oi. Teiltä TV-katsojat jäi valitettavasti näkemättä pari hauskaa asiaa täällä kuvan ulkopuolella. Nimittäin kun orkesteri soitti tuota välisoittoa, jossa oli kaikenlaisia hulluja asioita, niin Juise esitti vallan huikean koreografian. Ja sitten kun orkesteri lauloi mikä, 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 niin koko tämä esiintyjien katsomo tuolla yhtyi tähän kuoroon ja kaikilla oli hirveän hauskaa. No, Juisen Slamfonia yhtiössä lauloivat ja esittelivät suomalaista muotia Eero Pekkonen, Jari Yliaho ja Ilomantsi. Ilomantsi. Ila. Ilomantsi. Anteeksi, juu, Ilomantsi tietysti. Ei kun Montsi. Ja jaa, siis... Hyvä Erkki. Hyvä Örkki. Varmaan tiedät. Örkki tietää. Ja nallipyssyä heilutteli tämän biisin Önssi. Ja tämä Önssi Tikamäki. Näin ön. Viimeksi tapasimme täällä säveltäjä Juise Leskisen ja hän puhui silloin sekavia ja nyt tapaamme tämän laulaja Juise Leskisen. Silloin höstetteli ja puhui sekavia. Nyt nimittäin on niin, että säveltäjä Juise Leskinen on valinnut minut esittämään tätä kappaletta, koska hänen tyylinsä sopi hyvin minun esittämistapaani. Sen takia minä olen täällä nyt sitten laulamassa tätä kappaletta. Kuinka pitkään tätä symbioosia on jatkunut? 31 vuotta ja 2 päivää. Aha. No miten sä suhtaudut Euroviisuihin laulajana? Vakavasti. Entäs säveltäjänä? Erittäin vakavasti. Hyvä. No niin, voit siirtyä tuonne taka-alalle jännäämään. Kiitos.